pahin pelko oli kyllä se, että niinku, mut sekoitetaan mieheen. Että niinku, mua ei tunnisteta naiseksi sen takia, että mulla ei ole hiuksia. Mulla on ollut alopecia, tämmönen autoimmuuni sairaus, missä niinku kroppa luulee, että karvat on sille vaaraksi. Siitä lähtien, kun mä täytin 18, eli kun mä täytin 18, niin mulla alkoi yhtäkkiä hiukset vaan lähteä. Sitä ennen mulla oli semmoset kunnon tähkäpäätukka, voisi melkein sanoa. Mä olin siis silloin Ranskassa vaihto-oppilaana, ja mä huolestuin oikeastaan melkein siinä vaiheessa, kun mä näin mun vanhempien reaktio. Ne näki mut siinä erona, että mitä mulla oli vuodessa hiustilanne muuttunut. Eli kun mä palasin Suomeen, niin mä kävin eka niin kuin terveyskeskuslääkärillä ja sitten sen jälkeen ihotautilääkärillä. Ja silloin jo heitettiin vähän tällä, että niin voisiko tällä alopecia, mutta sitten puhuttiin niin kuin kaikista perinnöllisestä. Lopulta 7 vuoden jälkeen mä sain diagnoosin, kun mä jo olin itse tajunnut, että on niin kuin pakko olla alopecia. Et siinä meni niin kauan, kun tämä on tällainen alopecia harvinainen muoto, alopecia diffusa, missä lähtee niinku harvenemaan hiukset, mutta sit niinku se ei rajoitu vain hiuksiin, vaan että esimerkiksi mulla on lähtenyt noin niinku kaikki käsikarvat ja tälleen. Mä näin ensimmäistä kertaa ikinä kaljun naisen, kun mä katsoin itteeni peilistä. Ja siinä on yllättävän iso ero, että onko sitä hiusrajaa edes vähän tai ei ollenkaan. Niin mulla meni tosi kauan niin kuin, jotenkin tietyllä tavalla hyväksyä, että mä oon kaljunainen. Miksi meni niin kauan, että mä uskalsin ajaa ne mun hiukset pois, niin ties, että kun ne kerran ajaa pois, niin ne ei tuu enää koskaan takas. Mut mä olin oikeasti niin helpottunut, kun sit kun ne ajeltiin ne pois, tai oikeastaan iskä ajoi ne pois, koska sitä ennen ne harva hiukseset, ne ei niin kuin näyttänyt millään tavalla hyvältä. Mä heti altistin itteni sille, niin mä, oliko se nyt seuraavana päivänä vai saman päivän, kun mä olin ajellut ihan kokonaan hiukset pois, niin mä olin silleen, mä lähden nyt kävelyllä. Ja musta tuntui, että kaikki vaan katto mua. Ja musta tuntui, että silleen jälkikäteen ajatulta, niin luultavasti katto mua sen takia, kun mä koko ajan katoin, että reagoiko ihmiset muhun. Että se oli, mulla oli niin kuin enemmän pelotti, että miten ihmiset reagoi siihen mun kaljuuteen. Stereotypiat, niitä on aika paljonkin ja niitä voi liittyä vähän mihin tahansa, että niinku seksuaaliseen suuntautumiseen. Sitten jotkut on kokenut vaikka mun kaljun, että se on niinku statement. Sitten no, jotkut näkee se ihan tyylivalintana vaan, mikä mun mielestä aika symppistä. Sitten mikä on, että usein, että mikä itselläkin tuli ekana mieleen, että kun mä katoin itteeni eka kaljuna, mä olin se, että apua, mä näytän syöpäpotilaalta. Usein, jos mä ekaa kertaa saatan kohtaa jonkun ja haluan silleen, että ei, mun ei heti yhdistettäisi ennakkoluuloja, niin silloin mä saatan pistää perukin päähän. Musta tuntuu, että mitä pidemmälle menee tässä omalla polulla kaljuuden kanssa, niin sitä enemmän niin kuin sillä ei enää väliä. Just ennen kuin korona iski, niin mä olin reissaamassa niin kuin eteläisessä Afrikassa. Ja siellä on niin kuin tyypillisempää naisille, että niin heillä on lyhyt tukka. Ja heti kun mä laskeuduin, niin mun tyyli jo kehuttiin, kun mä en käyttänyt tietenkään perukkia siinä lennon aikana, pitkät lennot, niin siellä oli turvatarkastajat, ne oli ihan silleen, että I love your style. Ja sit mä oon ihan silleen, mulla ei ole meikkiä, mä oon kalju ja mä saan kehui mun tyylistä. Ja sit se jatkui siellä jotenkin silleen sen koko reissun ajan. Että varsinkin jos oli niinku tummaihoisia ihmisiä vaikka, niin sinne tuli silleen, että sulla on tosi makea tyyli. Kertoo vaan tälle tosi spontaanisti. Mut sitten niinku, sit siellä taas vaihtoehtoisesti oli näitä vaaleita turreja, ja he tulee silleen, että voimia. Sitten mä olin ihan silleen, että niin ne luulee, että mulla on syöpä, tyyppisesti. Mutta sitten siitä jotenkin rohkaistu kuitenkin, kun tunset, niin kun tämä olikin, nähtiin tyylivalintana.
sit kun sä oot kalju, niin sä erotut jo joukosta muutenkin. Niin sit mulla on jotenkin ehkä tullut semmoinen, että no hittoa, kun kaikki niinku jo niinku näkee mut. Ja sit siinä on niinku tietynlainen kontrasti, kun se on kuitenkin vähän, miten sen kuvailisi, vähän semmoinen niinku rohkeampi, vähän semmoinen kovempi luukki, että jos on ilman hiuksia, niin siihen sopii sitten sellainen niinku erilainen yhtälö. Että esimerkiksi enemmän värejä, enemmän graafisuutta, enemmän semmoista, että siitä tulee semmoista, siihen voi yhdistää niin paljon erilaisia juttuja, että mun mielestä hiusten kanssa sopii paremmin sit sellainen niinku pehmeys. Että niinku, saa tietynlaista hempeyttä ja feminiinisyyttä, mutta sitten sitä niinku kuaseja ja muuta näkyy ihan eri lailla, kun on sitten taas kalju, niin se on jotenkin hauska pelailla niillä. Mulle naisellisuus on tietyllä tavalla semmoista itsevarmuutta ja sitä, että ihminen uskaltaa olla oma itsensä ja tuntee itsensä naiseksi. Alopecia on itsessään niin kuin sairaus, mutta mä koen sen tietyllä tavalla ehkä enemmän ominaisuudeksi nykyisin. Että se on sairaus siinä vaiheessa, kun se häiritsee elämää. Se naisellisuus ei ole kiinni niistä hiuksista ja se, että niinku, tai edes niistä mun vaatteista, että koska jos mä oon urheiluvaatteissa, mulla on niinku, mä oon ilman hiuksia, niin ei se tarkoita sitä silti, että mä näytän pojalta, vaikka mulla ei olisi meikkiä, vaikka mulla ei olisi korui, vaikka mulla ei olisi niinku mitään sellaista stereotyyppistä naisellista elementtiä päällä. Se naisellisuus on niin kuin vahvemmin niin kuin energiaa. Jos joku kysyy, että niin kuin mikä alopecia on, tai sille, että kertoo alopeciasta, niin kaikki ei todellakaan tiedä, mitä se on. Ja usein mulla on siis sellainen hissipuhe. Mä tiedän, että kaikki ei halua selittää, ja se on niin kuin todellakin ok. Et monet alopeetikot, että niitä vaikka saattaa ärsyttää, kun ihmiset on kysymässä, että niinku, et miksi sä oot kalju tai, et niinku, tai kattoo vaan silleen pitkään ja ei niinku uskalla kysyä, koska se on melkein ärsyttävintä. Et jos joku alkaa tekee olettamuksia susta sen takia, että sä oot kalju, eikä uskalla kysyä mitään. Mun toiveena olisi pystyä auttaa naisia saavuttaa sen täyden potentiaalinsa. Eli että joku ulkoinen ominaisuus ei rajoittaisi ketään, että olisi sen verran itseluottamusta, että uskaltaisi lähteä ja tehdä ja elää sitä elämää.